käännös ja käytä käsiä! Moi! Moi! Miten treenit menee? Ihan hyvin. Aika raikas ilma. No tää on tämmöstä, mutta Suomen kesä on kuitenkin tulossa vielä. Niin, nimenomaan. Ei mitä suunnitelmia seuraavaksi? Mitäs tässä? Kovaa reeniä ja kesällä alkaa yleisurheilukisat sitä odotellessa. Okei. Pitäisköhän vielä sun jatkaa vähän treeniä? No mä ehkä vähän vielä voisin. Okei. Mut hei, muista yksi juttu. Lantio ylös ja muista käyttää käsiä. Mä muistan. No niin, hyvä. Rajusti tsemppiä. Moi! Hän oli Noora Toivo, Suomen yleisurheilutoivo 400 metriä aidoissa. Ja mä olen Juhana Helmenkalaste ja mäkin tuen Noora Toivoa matkalla kohti hänen urheiluunelmia.